nyt me katsotaan täältä, mitä me ollaan saatu. Tänään tuli nimittäin jonkunnäköinen paketti. Mitä tää paketissa sitten on, niin siikataan silleen pikaisesti. Vittu, nää on nää sakset on ihan kiljussa. Kiljussa ovat. Ei kun siis viinissä tietenkin ovat. Kestää jonkun aikaa tää meidän systeemi tuolla valua. Otetaan nyt sitä siihen sen verran, ettei nyt tarvitse tänään ainakaan tulla. Et selvinpäin lotrataa, mitä lotrata. Mitäs täällä nyt on oikein meille lähetetty? Jummalauta! Täällä on perkele asuksen läppäri. Onkohan tää ihan ehjä läppäri? Mulle ei oo kerrottu, että onks tää ehjä. Sit on purkki hernekeittoa, kiitoksia. Ja sit on rontille herkkuluita, kiitoksia. Ja nyt mä testaan, että lähteeks tää. Mä en nimittäin yhtään tiedä, että onks täällä käyttistä sisällä. Mä en tiedä yhtään, mikä tää on. Mä en edes tiedä, onks tää ehjä. Mutta testataan. Ainakin virtalähe rupes ottamaan sähköä. Hyvät on ollut toi tällaiset. Kannattaa varmaan säilyttää, jos tarvii itse jotain veivata. Mikähän tänne laitetaan tää töpselikin? Tonne. Nyt laitettiin tota tällainen. Toi muuten toi Mersun avain maksaa kuulemma 450 euroa. Mun mielestä se pitää tota. Onkohan tää toimintakuntoinen? Vittu, kiitos saatana. Yhtään en tiedä, että tota. Jotain täällä tapahtuu. Onkohan tää ihan ehjä laite? Mikähän ilmeisesti Seiska täällä rallattelee. Vitusti kiitoksia lahjoituksesta. On hieno läppäri tällainen. Tuossa on muuten kamerat ja kaikki. Mitä vittua? Setup is preparing your computer for first use. Siis tää on niinku puhdas asennus. Joo. Hei vittu, helvetisti kiitoksia.